Mä oon nyt täällä Turun vimmassa ja mulla on tässä haastateltavana Vilpertti Salminen, thrash metal -yhtye Kodittomien vokalisti ja kitaristi. Teillä on hei hieno keikka takana, et mitkä on fiilikset? Siis tosi hyvä, oikeastaan keikka meni tosi hyvin, vaikka ääni vähän lähtikin, mutta ei se ihan niinku paremmin meni mitä viime vuonna kun oltiin täällä soittamassa, mutta ihan mahtavaa. Eli te olette ollut täällä ennenkin Turussa keikkailemassa. Millainen yleisö Turku oli tänään? Tänään oli tosi hyvä, oli tuttujakin paikalla ja sitten oli muutenkin enemmän mitä oli viimeksi, mutta ihan niinku mukava taas. Kuinka kauan te olette nyt ylipäänsä keikkaillut? No, kymmenet sillä lailla, mitäs mä oon tuskalla sanoa, joku semmonen 20 keikkaa vuodessa. Mut nytkin on ihan tulos keväälläkin ihan kivasti. Se on jonkin verran. Yeah. Onko se sun mielestä raskasta? Niin, ei se nyt, kun ei oo kumminkaan niin usein sitä keikkaa, niin ei se mitään raskasta sillä lailla. Se on oikeastaan ihan hyvä vaan, kun ei muutenkaan mitään kuntoille, niin sitten tulee tämmösiäkin tehty. Joo. Mites sitten koulu, niin kuin säkin Vilpertti, te kaikki käytte vielä lukioon. Onko koulu ja bändiharkat ynnä muut vaikea sovittaa yhteen? Kyllä ne joskus on, että sitä aikaa on niin vähän kumminkin. Ja sitten sitä koulua pitää kumminkin käydä ja reeneskin pitää kumminkin käydä, niin, mutta kyllä mä se jotenkin saan sitä aina vaan. Jääkö sulla sitten vapaa-aikaa mihinkään muuhun? Kyllä mun viikonloppu vähän johonkin jää, mutta kyllä se kaikki aika menee kouluun ja siihen soittamiseen. Kuinka monta kertaa viikossa treenaatte bändin kanssa? Joku 2-3 kertaa viikossa. Mitä bändin perustaminen vaatii? Hyvät soittajat ja sitten semmoinen bändimeininki kumminkin. Ja no ainakin ne kaksi tärkeät. Teillä on ainakin aina aivan mahtava meininki tuolla lavalla, joka tietysti myös heijastuu yleisöön. Onko teillä jotain omia semmoisia kikkoja, mitä te ennen keikkaa teette, että nousee tsemppi keikkaa varten ja tällä? Kyllä me aina kannustetaan bändiä, että sanotaan, että nyt tulee hyvä keikka ja semmoista. Ja totta kai mitä kaikkea soittamista tai semmoista lämmittelyä, mutta kumminkin. Kyllä se sitä ainakin sitä kannustamista semmoista niin kuin muita kohtaan tai näin. Mikä on sun mielestä Vilpertti Salminen parasta koko keikkailussa tai bändiin kuulumisessa? Kyllä se, siis tää keikkailu on, niin kuin, se on ihan se huippukohta, että aina välttämättä ei jokaisessa reenissä jaksa vetää täysillä, mutta kyllä se sit kun pääsee keikalle, niin se on sitten jotain ihan uskomaton. Pääsee ihan fiilunkin. Onko siinä jotain negatiivisia puolia? No, tietenkin sit roudaus ja sit jos menee jonnekin semmoisen paikkaan soittamaan, missä on organisoitu kaikki huonosti, eli ei ole mitään hajua, millä vehkeellä soitetaan ja missä soitetaan ja mikä on keikkapalkki. Tuommoiset tietenkin ärsyttää, mutta kyllä muuten niinku ihan jees on. Joo, no teidän musiikkipäivällä Kodittomissa on lähtenyt tosi mahtavasti käyntiin ja nykyään oottekin oikeastaan konkareita. Onko se suunnitellut pidemmällä tähtäimellä tätä? No, mikäs ei. Kyllä mulla on mietitty tätä, että jos vaan voi ja pystyy tehdä tätä ammatikseen, niin ei yhtään haittaa. No, onko teillä paljon lähimail keikkoja tiedossa? Tässä näin Varsinais-Suomen tää Turun alueella on keikka. Mistä pongataan seuraavaksi? Meillä on huomenna Salon Cafe Bar Volumes, niin meillä on keikka. Me mennään sinne soittelemaan. Noniin, eli sinne sitten vaan. Kyllä. Kiitos tosi paljon Vilpertti ja hyvät jatkot koko bändille. Kiitos.